Sitten se kuvaa. Kyllä. Hei! Päätettiin nyt pitää näitä mikrofoneja tälleen. Siitä tuli hieman... Tästä tulee hyvä. Niin. Sanotaan näin. Onko tää päällä? Näkyykö vihreä valo? Ei. Se pitää varmaan laittaa. Mitä pitää tehdä? Tuolla. Noin, nyt Jaanikin voi puhua. Päivää. Joo, eli we are back. Tervetuloa meidän valtaiselle kanavalle. Mahtavaa. Mun nimi on Augusti Eemeli, hän on Poppa Jaana. Hei. Ja tämä on... Joku mikä onkaan. Kyllä. Ja tosiaan meillä on nyt nämä mikit, koska kahisiks nämä viimeksi jotenkin tai jotain. Me nyt testataan toimiksi vähän paremmin. Ehkä näistä pajamaa. Siis niin. Ääntä vähän tästä jostain paidasta, niin katsotaan kyetäänkö me olemaan näin. Niin, mutta silleen mä pelkään vaan, että mä unohdan pitää tätä tälleen. Kyllä me varmaan muistetaan puolet ajasta. Tässä voi laittaa hiuksiin tai jotain. Mut joo, eli me ollaan nyt tehty 3 videoa, ja niissä kaikissa oli teemana tämä jonkinlainen hauskat tarinat meininki, eikö ollutkin. Ja nyt me sitten vapautettiin, me ajateltiin, että pysytään edelleen Redditissä, mutta nyt niin kun, lainausmerkeissä tarina vapaa, että saa löytää minkä tahansa tarinan, mikä haluaa kertoa toiselle. Joo, juuri näin. No, miltä tuntuu? No, mä en ole hirveästi siis aikaisemmin seikkaillut Redditissä ennen tätä videorupeamaa, niin ehkä se oli aluksi vähän hankala löytää, mutta kyllä siitä sitten alkoi lutviutumaan. Jep, kyllä. Ja mäkin rupesin silleen etsiä, että meni kuuntelemaan just tommosia englanninkielisiä vastaavia kanavia, kuin mitä tämä meidän yrittää olla. Ja sieltä sitten löytämään, jos siellä sattuu kuulemaan jonkun mielenkiintoisen tarinan. Ja lähti sitten kaivelemaan, mutta usein ne oli sitten viety pois, että ei ollutkaan enää sitä alkuperäistä tarinaa. Että ilmeisesti jengi on vähän ujostuttaa sitten, kun tarinaakin yhtäkkiä ollut jollain miljoona kanavalla luettuna, niin sitten onkin silleen, hei apua, nyt joku saattaa tuttua oikeasti tunnistaa. Mutta tästä siis totta, ehkä se on myöskin syy, että minkä takia näitä tarinoita poistetaan. Niin. Kun mä oon välillä ottanut jotain linkkejä ylös, ja kun mä palaan katsomaan sitä, niistä tarinaa ei enää olemassa. Herkullisia tarinoita on hävinnyt. No onko sulla minkä teeman ympärillä sä pyörät, minkälaiset, onko sulla monta tarinaa, mitä sä löydät? Tai löysit tähän? Mulla on nyt 2 tarinaa. Joo. Toinen on tämmöinen ajankohtainen minulle, eli hääpainotteinen Aivan, tarina. joo. Niin, sä oot tullut 2 häissä nyt. Joo, mun 2 pikkусisarasta meni naimisiin tässä. Ja toinen on tämmöinen kämpistarina. Okei, no niin. Joo, mä en nyt muista. Mutta pitäisikö, hetkinen, eikö jo mulla on työ ja sitten mä muistan vaan sen työn. En mä muista se toista edes. Mulla on näin nyt muisti, mä oon käsitellyt näitä viimeistä tänä päivänä, mutta mä en muista se toista. Kyllä se selvii. Kyllä se selvii. Mutta tehdään me edelleen niin, että mä luen nyt ne sun nettimät ja sä luet sitten ne mun nettimät. Miten me halutaan tehdä? Kokeillaanko me niin? Kokeillaan ainakin ekat, niin jos se on huono, niin sitten meillä on mahdollisuus vielä vaihtaa, jos molemmilla on. Joo. Kumpi haluaa aloittaa? Aloita sä. Okei, eli mä otan tää oli tämmönen kuin Eemelin kaivos. Sitten siinä on 2 tarinaa, niin... Okei. Tarina numero 1. Okei, ennen kuin aloitan, mä vielä sanon sen, että ainakin itse, niin mä nyt huomasin tällä ekalla kerralla, että tosi paljon oli niin kun, siellä niissä Reddit-tarinoissa sellaista, että ne kommentit oli usein niin vaikka tyylin parempia. Että jos meni etsimään jotain niin paras Reddit-tarina ikinä tai jotain tällaista, niin sitten sieltä saattoi tulla, että tämä on paras, koska tämä kommentti on paras. Niin tämän tyyppisiä juttuja oli siellä ihmiset listannut. Ja sitten mä olin että en mä halua niin nyt tämmöisiä kommentteja nostaa, että mä haluan tavallaan, että ne oli silleen helppoja ne hauskat tarinat. Että koska niissä kuitenkin aina se tarina oli tavallaan se pääasia ja kommentit oli vasta 2. Niin nämä, ainakin mitä mä oon nyt etsinyt, niin, ja ilmeisesti sullakin oli näin, että tämä pointti on niissä itse tarinoissa eikä kommenteissa. Joo, tai itse asiassa mun täytyy myöntää, että tuo toinen tarina on ollut kommenteissa. Okay. Ja sieltä kaivoin. Okei. Mutta on ihan oma tarinansa. Niin, ja se ei ole niin mikään sen kommentti, että hei, tämä oli hauska kommentti. Joo, aivan. Joo, mutta joo,
Ja toinen niistä mun tarinoista on sitten semmoinen, että kun siellä Redditissä ilmeisesti on tällä, että sitten tulee se päivityksiä. Mutta mä ajattelin nyt tällä ekalla kerralla, että mä yritän löytää semmoisen, missä ei ole päivityksiä. Ja toinen on semmoinen ei-päivityksiä, mutta toinen on päivityksiä juttu. Ja nyt mä menen tänne Eemelin ensimmäiseen tarinaan. Jännittää, minkälaisia se löytän, koska nyt ei tiedä yhtään, onko nämä hauskoja vai mitä nämä on. Okei. Olen ollut valokuvaaja 13 vuotta, mutta vuonna 2020 kuvasin täysin järjettömät häät. No niin. Kentuckyn osavaltiossa. Noin 3 kuukautta lockdownin jälkeen. Mitkään häät eivät ole sen jälkeen päässeet lähellekään samaa. Tapahtumia oli niin paljon, että ne on helpointa listata ranskalaisin viivoin. Ja kannattaa lukea viimeiseen asti. Apua, mä en ole edes nähnyt tätä. Joo. Kun minä, silloin 24-vuotias nainen, ja kumppanini, 24-vuotias mies, silloin vielä poikaystäväni, nykyinen sulhaseni, saavuimme, morsian ilmoitti, ettei hänellä enää ollut kaasuakaan. Hän oli erottanut tämän tehtävästään sinä aamuna. Ei hätää, pystyin elämään sen kanssa. Pitäisikö kääntäisi puhelin? Joo, mä just mietin, että pitäisikö täällä, onko tässä joku lukko, vai kääntyykö tämä vaan Kääntyykö se vaan? Niin, ehkä se kääntyy vaan. Mielestäni siinä oli ennen vanhaa joku semmoinen lukitus. En tiedä. Okei. Mennään takaisin. Joo, ei se käännä nyt. No. Sulhanen ja hänen bestman vaativat, että ottaisin kuvan 6-vuotiaasta sormuspojasta teeskentelemässä juovansa heidän laitonta pontikkaansa, samalla kun he kerskuvat, kuinka laitonta se oli. Okei. Näistä tulee hyvät häät vielä. Miten se oli valmistettu kaverin kylpyammeessa ja pontikka oli vielä erityisen vahvaa. Niin, Siis oikeasti se 6-vuotias mitä? Siis pontikka oli... Teeskentelee sentään. Niin, joo. Huhhuh. Hääpari myöhästyi vihkimisestä, koska heidän piti käydä tupakalla. Tämä kuulostaa ihan teksään niitä unelmahäältä vai mitkä ne on. Seremonia kesti noin 10 minuuttia ja morsian ja sulhanen alkoivat ärtyä, koska he halusivat mennä taas polttamaan. Kyllä se on varmaan aika silleen niin kuin nerve cracking, teekö mennä naimisiin. Heti seremonian jälkeen he menivät ulos tupakalle. Meillä oli tunti varattuna potretteihin, mutta he eivät tulleet sisään ennen kuin 40 minuuttia oli kulunut, vaikka kysyin useita kertoja, ovatko he valmiita aloittamaan. Lopulta meille jäi 20 minuuttia ottaa parikuvat, perhekuvat ja kuvat. He myös painottivat, etteivät halunneet myöhästyä juhlista. Normaalisti jo pelkät perhekuvat tai hääseurueen kuvat vievät sen 20 minuuttia. No niin. Silloin kun mä menin naimisiin, niin meillä oli kyllä tyylin koko päivän se. Se oli kirkossa mukana ja siellä juhlapaikalla mukana ja varmaan ainakin 10 tuntia. Joo, ei ainakaan meidän jäässä 20 minuutissa saatu kaikkia kuvia. Niin, haloo. Saavuimme pieneen betoniseen veteraanitaloon. Kaikki alkoivat heti syömään ja näytti siltä, että aikataulu palautuisi raiteilleen. Mutta sitten asiat muuttuivat. Illallisen jälkeen olisimme odottaneet ensimmäisiä tansseja. Sen sijaan jokainen aikuinen vieras meni ulos ja jäi sinne ketjupolttamaan. Ketjupolttamaan vielä 3 tunniksi. Sopimuksen mukaan emme laskuta tuntien mukaan, vaan olemme paikalla niin kauan, kunnes kaikki pääohjelmat ovat ohi. Yleensä lähdemme noin puoli tuntia avoimen tanssin alkamisen jälkeen. Tämä oli ensimmäinen ja ainoa hääkeikka, joka sai meidät miettimään tuota käytäntöä uudestaan. Morsiamen isä, lihaksikas mies mokissa ja Harley huivi päässään, sekä 18-vuotias poika teepaidassa, jossa oli smokkipainatus
teepaita, jossa smokkipainotus, niin se teepaita näyttää niin kuin smokilta. Jep. Istuivat ja juttelivat. Meidän leuat loksahtivat, kun kuulimme keskustelua. He vertailivat toistensa naisia. Mm. Ja nämä naiset istuivat vieressä. Ihana tunnelma ja meininki. Jep. Morsiamen isä kehui, kuinka kaunis nuoren pojan tyttöystävä oli. Ja poika puolestaan kommentoi, että tämän vaimo, eli morsiamen äiti, on varmasti ollut aikanaan upea. Kauheeta. Keskustelu jatkui karmivan yksityiskohtaisena noin puoli tuntia. Kun kaikki ketjupolttijat ulkona, kun kaikki ketjupolttivat ulkona 3 tuntia, meiltä loppui kuvattava. Sisällä 3 lasta tanssi DJ soittaisi. Hyviä hääkuvia, hei. Parhaassa mahdollisessa tunnelmassa, vaikka muita ei ollut. Sitten laiton pontikka teki niin sekin oli. Pullo otettiin esiin ja kaikki vieraat alkoivat kierrättämään sitä ja ottaa huikan. Onko tämä Suomessa vai missä tämä on oikeasti? No en mä tiedä missä pontikka oli. Mutta oli enkuksi. Se oli englanniksi, joo. Muistutaan, tämä oli 3 kuukautta lockdownin jälkeen. Minä ja Kentuckyssä, se mainittiin Kentucky, joo. Niin. Tämä kuulostaa jo unelmaajalta. Jep. Minä ja kumppanimme yritimme pitää 6 jalan välimatkan kaikkiin. Maskit kasvoille ja olimme jokaisen hääkeikan jälkeen vainoharhaisia siitä, että veisimme koronan perheellemme. Samaan aikaan 60 vierasta joi samasta pullosta kierroksittain. Nice. Ei nice. Ehkä se pontikka vähän desinfioi. Jos se oli jokin poikkeuksellisen vahvaa. Kyllä. Morsiammen isä humaltui pahasti ja alkoi flirttailemaan ja iskemään minua. Morsiammen äiti tuli väliin, pyysi kovasti anteeksi miehensä käytöstä. Minä vain sivuutin tilanteen, koska tunsin sääliä häntä kohtaan. 3 tunnin jälkeen saimme morsiamme vihdoin suostumaan ensimmäiseen tanssiin. Hän ja sulhanen olivat tuolloin jo selvästi humalassa pontikasta. He tulivat tanssilattialle, mutta katosivat yhtäkkiä. 20 minuuttia myöhemmin he palasivat yllään vanhat rikkinäiset kollegepaidat ja verkkarit ja tanssivat niissä. Niitä kuvia emme tietenkään voisi koskaan julkaista. Toisaalta miksei. Mutta sopimuksen mukaan meidän oli otettava ne. Onko ne siis pyytänyt? Niin, no mutta kyllä en mä tiedä. En mä tiedä, nyt kun rupean miettimään, niin eikö se nyt ole aika siistikin? Tässä Niin. mennään, mulla on tällaiset, kunhan kaikki pyjamahäitä ja ties mitä Niin, ihmiset. totta. Niin. Joo. Okei, nyt joo. He olivat myös tilanneet meitä 30 minuuttia tanssilattialla GoPron avulla. Kamera kiersi vieraiden käsissä. Annoimme sen yhdelle sulhaspojalle. Hän kysyi, onko tämä päällä? Kun vastasimme, että kyllä, hän työnsi sen morsiamme hameen alle. Se on aivan järkyttävä meininki. Joo, mutta, siis, mutta missä vaiheessa, onko se pistänyt taas se hameen päälle, koska niillä äsken ollut verkkarit? Apua. Niin, totta. Sulhanen varasti mikin DJ:ltä ja alkoi huudella ihmisiä tanssilattialle. Hän osoitti minua ja sanoi, hei valokuvaaja, vittu, se kamera, näytä mitä sulla on. Minä vastasin kohteliaasti, ei kiitos, peräännyin nurkkaan. Koko päivän aikana kukaan ei ollut miettinyt turvavälejä, mutta kun tanssi alkoi, tapahtui jotain ainutlaatuista. 10 paria muodosti täydellisesti turvavälein asetellun ympyrän ja alkoi grindata. Kuvittele 10 paria 6 jalan välein, miehet takana, naiset edessä ja kaikki menossa aivan villinä. Sulhanen mikrofoni kädessään alkoi huudella pareja innostumaan lisää. Yksi pareista oli aivan pöydän vieressä, jossa istui vanhempi pariskunta. Tämä pari oli intensiivisin. Nainen kädet lattialla, takapuoli ilmassa, hinkkasi miehen haaroja. Ja miehen ilmeistä näki, että hänestä tuntui hyvältä. Sulhanen osoitti vanhempaa paria ja huusi mikkiin, nimi jonka unohdin.
Etkö ole ylpeä pojastasi? Isä nyökkäsi ylpeänä, kädet ristissä. Äiti nojasi hellästi hänen käsivarteensa. Kyllä, mies sai mekin orgasmin vanhempiensa silmien alla. What? Kun hänen tyttöystävänsä oli nelinkontin lattialla. Sekavaa paskaa. Mutta hei, pontikka. No juonut pontikkaan tuossa vaiheessa. Niin kun, no, se pullo on varmaan tyhjännyt tässä vaiheessa. Siinä vaiheessa minä ja kumppani me päätimme, nyt me lähdetään kotiin. 2 tuntia ajomatkaa kului vain siihen, että katsoimme toisiamme ja kysyimme, mitä juuri tapahtui. Ja sen jälkeen nostimme hintoja. Oh my god. Oota, mun pitää katsoa vielä nopeasti tää. Siis, joo, Kentuckyn osavaltiossa, joo. Okei, siis mä mietin sitä, että niin kun, onkohan se Kentucky tuollainen niin junttila? Tiedätkö, että se kuulostaa vähän junttilalta. Kentucky Fried Chicken, Kentucky Riffle. Joo, se on varmaan joku junttila. Mutta sitten onkohan noin niin ollut jostain Kentuckyn ainoasta kaupungista ja sitten toi 2 tunnin ajomatka. No, mutta siis Jenkkilässä on pitkät ajomatkat joka paikkaa. Mutta onko sitten niin, että noi on ollut jotain niin kaupunkilaishiiret, maalaishiirinäissä, niin. Tiedäkö? Tyyliin. Aikamoiset kemut kyllä järjestettiin. Jep. Hei, kommentteihin saa sitten jättää, että jos teillä on jotain horror-tarinoita häistä, mutta mulle tuli sellainen fiilis vaan näistä, että tämä kuulosti vähän unelmaa. Eikö ne ole unelmahäät? Mä en muista ikinä, onko se unelma vai satuhäät. Joku semmoinen. Varmaan molemmat nimisiä ohjelmia ollut. Mutta mun mielestä ne on, anteeksi nyt kaikille teistä, jotka, koska mä katson niitä niin usein, mä vaan joskus satun näkemään tämän pikkupätkän. Esimerkiksi nyt kun tulee koripalloa ja minä odotan koripalloa, niin jos sattuu tulemaan juuri unelmat häät ennen koripalloa, niin silloin saatan niitä hetken aikaa seurata. Niin mutta siis, mutta mikä se nimi, onko se joku satiiri? Tai siis onko se jotain, mikä juttu se on, että niiden nimi on mukaan unelmahäät? En mä tiedä, ehkä niiden joku alkuperäinen tarkoitus olla jotenkin ihana. Oikeasti silleen. Ei, mutta nehän on ihan kauheita. Ja inspiroivat. Ne on ihan hirveät. Ylipäätänsä mun mielestä, en mä tiedä, ehkä tuonne aika on ajanut jotenkin tuosta perinteisten häiden ohi jotenkin. Siis, mitä ne on. Oliko ne 3 vuotta lockdownin jälkeen? Niin, no joo, mutta siis mä ajattelin, että tavallaan, että kyllähän voi vielä pitää tuommoisia perinteisiä vanhanaikaisia häitä, mutta jos mä tavallaan mietin, mikä on nykyään tavallaan olisi tyylikästä, niin ehkä sellaiset kermakakkusuku megahäät, niin ehkä se on se, kuka semmoisia järjestää enää. Anteeksi, jos nyt joku siellä hirveän innoissaan semmoisia suunnittelee, onnea teille ja mukavia häitä ja älkää juoko liikaa pontikkaa. mutta musta tuntuu, että aika harva niitä enää ihan silleen halua. Semmoinen kuvauskeikka. Niin, en oikein osaa sanoa. Tässä on tää. Joo, okei. Siirrytäänkö mun tarinaan? Siirrytään. Tää on nyt niinku se, missä on se 2 osaa. Niin tää on se eka osa. Ja tää on nyt semmoiselta Redditin niin kuin tavallaan subreddit. Mä en tiedä, onko se subreddit vai onko se joku muu, mutta tämä on semmoisesta kuin Aita, eli Am I the Asshole? Niin nämä mun jutut on muistaakseni molemmat ehkä semmoisia Am I the Asshole-tarinoita. Niin, joo. Niin tässä on tämä, mutta sitten kun olet lukenut tämän, niin keskustellaan. Ja sitten sen jälkeen niin mä laitan sulle sen, tai avaan sulle sen updatein. Mutta go. Minä, 27-vuotias mies, olen vuoropäällikkö pikaruokaravintolassa. En kerro missä, etten joudu ongelmiin. Minulla on apulaispäällikkönäni Sofi, joka on 23-vuotias nainen. Minä ja Sofi tullaan aika hyvin toimeen. Me tapellaan leikillisesti kaikenlaisista asioista ja pilaillaan paljon toistemme kustannuksella. Esimerkiksi soitetaan pilapuheluita, laitetaan toinen tekemään feikkitilauksia tai kirjoitetaan tekaistuja asiakaspalautteita toisista. Tai heitetään limsaa toisen päälle. Me päädytään usein työskentelemään yhdessä, koska saadaan paljon sairauspoissaoloja etenkin iltaisin. Siis varmaan jotain tuurauksia. Ja Sofi tykkää ottaa ylimääräisiä tunteja. Ollaan molemmat noustu uralla 2 vuoden aikana ja meillä on hyvä suhde. Kun on hiljaista, Sofi tykkää kirjoittaa
fanfictionia Fanfiction, joo. puhelimellaan, mistä minä välillä häntä vähän kiusaan. Kerran sain Sofin lukemaan minulle yhden rivin, jota hän oli kirjoittamassa, ja vitsailtiin siitä. Viime viikolla muistin yhtäkkiä taas sen fanfictionin ja päätin yrittää etsiä sen. Muistin sen rivin, jonka hän oli lukenut minulle, ja onnistuin hakemaan sen netistä lainausmerkeillä. En kerro, mistä sarjasta se oli, koska en halua kenenkään löytämään sitä, mutta oli aika shokki lukea se. Siinä oli käytännössä 2 hahmoa, jotka työskentelivät pikaruokapaikassa ja päätyivät rakastumaan. Joissain kohdissa se meni aika graafiseksikin. Päähenkilö oli käytännössä Sophie ja rakkauden kohde olin selvästi minä. Siihen asti, että tekstiin oli kopioitu keskusteluja, joita me oltiin oikeasti käyty töissä. Hahmolla oli jopa vaimo, jota hän petti Sophien kanssa. Suluissa. Minä olen naimisissa, mutta en ikinä tekisi sellaista. No, muutama ilta sitten Sophie ja muu tiimi pitivät juhlat parin voiton kunniaksi. Ja tietysti Sophie teki minulle kepposen ja länttäsi muffinsin naamaani. Silloin muistin sen fanfictionin ja ajattelin, että olisi hauska pila, jos lukisin sitä ääneen. Kaivoin sen puhelimeltani ja aloin lukea. Kun Sophie tajusi, mitä luin, hänen silmänsä alkoivat kyyneltyä, mitä en todellakaan odottanut. Muu tiimi naureskeli hänelle, mutta hän juoksi ulos juhlasta. Nyt hän ei tule työvuoroihin eikä vastaa minun soittoihini tai viesteihini. On outoa, että Sophie käyttäytyy näin, koska yleensä hän rakastaa pilailua ja kaikkea, joten aloin miettiä, menikö tällä kertaa liian pitkälle. Mutta samaan aikaan ajattelen, ettei hänenkään olisi pitänyt kirjoittaa tuollaista juttua minusta ja hänestä. Olen kusipää. No mä sanon, että menit liian pitkälle, mutta kyllä tuntuisi kyllä helvetin oudolta myöskin lukea itsestä jotain tämmöistä storya. Mutta siis mun mielestä jokaisella on ajatuksen vapaus. Siis toki. Niin, ja eihän se niinku ollut tarkoittanut sitä, että se, mä en tiedä mikä tämän tyypin nimi oli, mutta eihän se ollut tarkoittanut sen niin kuin, silmille. Niin, että jos se on joskus tyylin kysynyt, en tiedä mitä on tapahtunut, jos on joskus tyylin kysynyt, että no, mitä sä siellä kirjoitat? Että no mä kirjoitan tämmöistä fanfictionia. No aina nyt joku pala, ja sitten se on lukenut jonkun tekstin, mitä sä oot turvallinen. Niin toihan on kuitenkin ollut sit jotain niin kuin hänen omaa fantasiaa. Mutta sitä mietin myös sitä, että kun hän on siis kaivannut sen sitä omalta puhelimeltaansa siinä tilaisuudessa, että se on kuitenkin julkaissut niitä jossain fanfiction-sivustolla. Ei se olisi muuten löytänyt. Niin, ei se olisi muuten sitä voinut löytää, että kyllä se silleen niin on. Ja siinä mielessä tavallaan tuossa sunkin mitä äsken sanoit, että kannattaako kirjoittaa tuollaista. Niin. Mutta joo, onko sun mielestä asshole? Apua, miten se luki siis jossain semmoisessa tilanteessa sitä, missä oli paljon muitakin ihmisiä? No, mä en ehkä halua sitä sillä tavalla alkaa purkaa, koska julkinen nolaaminen ei ole ehkä kovin kiva, varsinkaan jossakin, oliko se joku työpaikka? Siis joo, työporukka, joo. Ihan helvettiä, että olisi huono olo. Joo, jep, kyllä. Ja sitten se on vielä sen pomo. Niin. Niin todella mun mielestä niin todella ei epäilystäkään, etteikö asshole. Ja sitten, mitäs muuta? Joo, toki ovat nuoria ja näin, mutta no, ei ne nyt. Niin. Ei tuo ukkeli ollut, mitä oli 20, oliko se 28? 27 varmaan jo. Mutta joo, niin sitten se, että mikä nyt ihan sivuseikka tässä. Mutta mikä ihmeen intohimo niillä amerikkalaisilla on lytätä niitä kaikkia kakkuja toistensa naamaa? Sehän on ihan supervaarallista. Nyt valistusmoment. Eli siis jos sulla on joku tämmöinen kakku sun pöydällä, tämmöinen hieno kakku, joka on tullut jostain vaikka leipomosta on tilattu tai jostain, miskä nyt sanotaan konditoria. Ja sit sä otat jotain ihmistä tälleen päästä kiinni ja länttäät sen siihen kakkuun, niin kuin jotkut tekee YouTubessa ja muualla. TikTokissa on täynnä tämmöisiä videoita. Niin joskus niissä, jotta se kakku pysyy kasassa, niin niissä voi olla semmoisia pistäviä tikkuja siellä sisällä. Että kun pitää sitä kakkua niin siinä muodossa, kun se on. Niin vaikka ne ei näy siihen päälle, koska se on tehty kauniin näköiseksi kakku, niin jos sä lättäät jonkun ihmisen pään näin, niin siellä voi olla semmoinen ihan tosi terävä tikku siellä kakun keskellä. Ja sen silmä voi mennä esimerkiksi siihen terävään tikkuun. Niin se on ihan sairasta, että miten nämä niin länttäilee näitä kakkuja toistensa naamaan, niin sitten tavallaan riskeeraa sen, että tällaistakin voi tapahtua. Niin, sitten tuli mieleen myös sellainen, että en tiedä, kun ihminen on vaikka helvetin allerginen jollekin asialle. Niin, jollekin pähkinälle, joo, jep. Niin kivaa siinä sitten olla henkitoreissaan. Jep.
Joo, mutta siis joo, Mutta innolla odotan kyllä. updatea. Niin tämä on nyt se, mistä on se update. Joo. No niin, päivitys. Olinko kusipää, kun luin työkaverini fanfictionin ääneen kaikkien edessä töissä? Olet. Kiitos kaikille, jotka luitte ja annoitte rehellistä palautetta. Siitä päivästä, kun ensimmäisen kerran postasin, on nyt pari viikkoa ja haluan kertoa, että luin suurimman osan kommenteistanne. Ja minulla oli vaikea hyväksyä, että minä olin se kusipää. Mutta luettuani uudestaan ja uudestaan ja muisteltuani tilannetta tajuan, että äänestyksenne olivat reiluja. Monet neuvoivat minua jättämään Sofien rauhaan ja niin teinkin, mutta yllätyksekseni hän tuli töihin seuraavaan sovittuun vuoronsa sen jälkeen, kun postaus oli julkaistu. Olin aikonut pitää välimatkaa, mutta hän lähestyi minua ensin, joten istuimme takahuoneessa alas ja juttelimme. Olin valmis siihen, että hän antaisi irtisanoutumisensa tai veisi asian ylemmille tahoille, kuten jotkut teistä sanoivat, mutta sen sijaan hän pyysi minulta anteeksi. Hän sanoi olevansa pahoillaan, että hän kirjoitti fanfictionia töissä ja käytti henkilökohtaisia juttuja. Hän myönsi, että hahmo oli oikeasti minusta. Kun luin kommenttejanne, olin alkanut ajatella, että meidän yhdessäolomme oli ollut vain inspiraatiota, mutta hän päätyikin tunnustamaan. Sanoin Sofielle, ettei hänen tarvinnut pyytää anteeksi ja että minun piti ottaa vastuu omista teoistani. Olin käyttäytynyt epäasiallisesti töissä ja antanut näiden tunteiden kehittyä sen sijaan, että olisin asettanut rajat. Lisäksi nöyritin häntä ja käytännössä luin hänen päiväkirjansa koko luokan edessä ja pyysin siitä syvästi anteeksi. Hän lopulta nauroi koko jutulle, mutta myönnän, että se tuntui siltä, että hän ikään kuin yritti olla se kypsempi osapuoli eikä halunnut antaa ymmärtää, että häntä oikeasti sattui. Kysyin häneltä, halusiko hän siirtyä toiseen toimipisteeseen, mutta hän sanoi ei. Hän myös sanoi, ettei etsi uutta työtä. Pidin erikseen keskustelun muun tiimin kanssa siitä, mitä tapahtui, ja Sophie vitsaili heidän kanssaan. Sophien kypsyys opetti minulle paljon itsestäni ja asioista, joita minun pitää kehittää, ja sitä olen nyt tehnyt. Sophie ja muu tiimi tykkäävät edelleen tehdä piloja, mutta minä pysyn niistä erossa. Esimiehenä minun täytyy olla hallinnassa ja keskittyä ravintolan menestykseen. Minä ja Sophie tullaan taas toimeen, mutta olemme asettaneet selkeät rajat ja näyttää siltä, että hänkin alkaa päästä asian yli. Kiitos vielä kerran kaikille, jotka autatte minua tajumaan, että minä olin se kusipää. Niin se on siis hienoa ja fiksua, että ne on tolleen löytäneet aikuisen tavan hoitaa tämän asian ja näin. Kyllä. Mutta siis se, mitä mä itse asiassa unohdin äsken sanoa, niin just se, että et sä ikinä mene lukemaan toisen päiväkirjaa. Ihmisillä on oikeus kirjoitella, mitä haluaa. Toki hän oli sitten itse kertoi sille, että mä oon julkaissut nämä. Ja siis niin on se kuitenkin vähän eri asia julkaista vaikka jollain nimimerkilläkin, kun sä kirjoitat vaan niin omalla johonkin pöytälaatikkoon jotain ajatuksia. Onko jotain vielä lisättävää tähän? Hyvä, että tämä päättyy näin tämä tarina. Kyllä. Mutta siis kyllä sanoin aikaisemmin, että kyllä musta olisi outoa lukea sellaista fanfictionia minusta. Se olisi oikeasti käytetty oikeasti vaikka kopioitu jotain WhatsApp-keskusteluita. Jep, vähän creepyä. Mutta joo. Hyvä, että he nyt sitten löysivät ja osasivat käyttäytyä. Ehkä me voidaan ottaa Sofiista ja kirjoittajasta vähän mallia kaikkia miettiä, että miten asiat voi hoitaa aikuismaisesti. Niin. Mutta vaikuttiko tämä sun mielestä semmoiselta uskottavalta? Esimerkiksi mun mielestä se hääkeikka, se valokuvaajan hääkeikka, niin se kuulosti uskottavalta muuten, paitsi ainoastaan se, että miksi se yhtäkkiä vaihtelu olisi kollegeista mekkoa, mutta ehkä se oli vain kerrottu jossain oudossa järjestyksessä. Se voi olla. Tai sitten se oli oikeasti käynyt pukemassa meitä taas mikon päälle, niin kuinka sitä tietää. Mutta niin se oli ainoa, mikä saa mut epäilemään sitä, mutta tämä oli mun mielestä ihan silleen uskottava tarina. Ja kyllä mä uskon, että tämä on varmaan tapahtunut. Joo. Okei. Siirrytäänkö seuraavaan? Joo, siirrytään. No niin. Täytyy taas tämän. No niin. Tarina numero 2. Aina oli silläkin pituutta, kun mä muistelin, että oliko kauhean lyhytä. Ei ollut. Katsotaan, jos mä näkisin jotain. Niin tämä oli tämä kämppistarina. Joo. Haluan selventää 2 asiaa ennen kuin kerron tämän tarinan. Kämppikseni on täysin kunnossa. Hyvä alku. Tämä ei ole mikään hups
kaadoin syaniidia hänen kahviinsa. Tarina, oho, okei, aika raju. Se ei ollut hengenvaarallista. 2. Minä ja kämppikseni nauramme tälle nyt. Hän ei ole vihainen minulle, koska kyse oli aidosta mukasta. Toi on muuten... No joo, mä kommentoin lopussa. Muistutan sanan muka. Olen 20-vuotias mies ja olen asunut kämppikseni Lauraan 21-vuotias nainen ilmeisesti, tai en tiedä, että se ei määritellä, sovitaan Laura 21 kanssa noin 2 kuukautta. Tapasimme ensimmäisen opiskelupäivänä ja ystävystyimme heti. Päätimme hiljattain vuokrata yhteisen asunnon kampuksen ulkopuolelta saadaksemme enemmän vapautta. Tykkään asua hänen kanssaan, se on parasta. Meillä on samat näkemykset siisteydestä, melusta, vieraiden tuomisesta ja ennen kaikkea yksityisyydestä. Olemme hyvin tietoisia siitä, että tietyt asiat ovat vain meille itsellemme, aikaa, tilaa, mutta myös tiettyjä tavaroita ja ruokaa. Jääkaappimme on jaettu 3 osaan. Yksi iso hylly on yhteisille jutuille, maito, munat, juusto, juomat, sellaiset perusasiat, jotka mä en näe mitään, mä oon muutenkin vegaani, niin en mä tunnista. Sitten 2 pienempää hyllyä on omille tavaroille, toinen minulle ja toinen hänelle. Tämä on tärkeää, koska joitakin asioita ei voi sekoittaa. Yksi näistä asioista on minun smoothieni. Olen kärsinyt koko elämäni ajan ruoansulatusongelmista. Kun olin 3, sain suolistotukouksen, joka melkein tappoi minut. 12-vuotiaana jouduin sairaalaan, koska haimani alkoi revetä. 2 vuotta myöhemmin minulta poistettiin sappirakko. Ihan hirveästi kärsin. Sappiteiden toimintahäiriön vuoksi 17-vuotiaana minulla diagnosoitiin IBS ja muita suolisto-ongelmia. Lääkärit suosittelivat minulle probioottia, laksatiivismoothieita oireiden hallitsemiseksi. Nyt mä tiedän, mitä menee. Laura tietää hyvin ongelmistani ja mihin smoothiet ovat tarkoitettu. Hän tietää, ettei saa juoda niitä, koska ne ovat käytännössä lääkkeitä. Eikä kukaan nyt muutenkaan joisi huvikseen laksatiivia. Joskus kun teen itselleni satsin smoothieita, pesen blenderin ja teen hänelle samalla muutaman. Ei ole tavatonta, että hän tulee kotiin ja löytää 3-4 smoothieta hänen puoleltaan jääkaappia. Sitten tuli moka ja se oli paha. Tänä iltapäivänä minulla oli 1,000,000 asiaa tehtävänä, töiden jälkeen ja vain pari tuntia aikaa. Minun piti lähteä parhaimman ystäväni juhliin kello 18. Pääsin töistä 14.30 ja juhliin oli tunnin ajomatka. Pääsin kotiin, suoritin tehtävälistani, kävin suihkussa, pukeudun ja lähdin juuri ajoissa. Olin tehnyt edellisenä iltana juhliin browniet, jotka säilytin omalla puolellani jääkaappia. Kun otin ne mukaan, siirsin smoothieni syrjään, mutta unohdin laittaa ne takaisin. En edes rekisteröinyt asiaa. Toimin autopilotilla. Pääsin juhliin ajallaan, enkä ajatellut lainkaan, että olin jättänyt 2 laksatiivismoothieta Lauran puolelle jääkaappia. Tunti juhlan alkamisen jälkeen Laura lähetti viestin. Hei, kiitos smoothieista. Minulla oli tosi raskas työpäivä ja tarvitsin jotain hyvää. Kerron lisää, kun tulet kotiin. Luin viestin ja mietin, hetkinen, enhän minä tehnyt hänelle mitään smoothieita. Vastasin heti, etten ollut tehnyt. Sitten se iski. Tajusin kaiken, kun rekan iskemänä. Lähetin paniikissa viestin. Odota, älä juo, ne ovat minun smoothieita. Mutta liian myöhään. Hän oli jo ehtinyt juoda yhden heti kotiin tullessaan, koska oli tottunut siihen, että teen niitä. Hänellekin. Soitin heti perään, mutta hän hylkäsi puhelin ja lähetti vain viestin. Liian myöhäistä, rukoile puolestani. Olin todella huolissani. Moni ajattelee, että laksatiivit ovat vain hauska pila, saa ihmisen käymään vessassa paljon, mutta ne voivat olla todella vaarallisia. Niistä voi tulla vakavia reaktioita, erityisesti jos on valmiiksi kuivunut, munuaisvaurioita, niin just aivan, sydämen tykytystä, jopa kuolema. Soitin hänelle 10 kertaa ennen kuin hän vastasi ja kertoi voivansa ihan hyvin. Hän ei ollut vihainen ja antoi anteeksi. Tulimme kotiin 10, Laura makasi sohvalla
käpertyneenä, mutta sanoi, että pienen vatsakivun ja päänsärön lisäksi hän oli kunnossa. Kävin hakemassa hänelle urheilujuomia lähikaupasta ja nyt katselemme olohuoneessa Watchmen-sarjaa. Hän ei onneksi ole vihainen, mutta tunnen itseni silti idiootiksi ja koen syyllisyyttä. Aion varmaan ostaa hänelle huomenna kukkia anteeksi pyynnöksi. No tää oli mun mielestä siis silleen suloinen, että tää oli ihan niinku moka oikeesti. Että, koska siis mä just niin kuin jossain joku, en tiedä missä, mä katson mäkin YouTubea, niin jos mä en siis tee YouTubea, niin mä katson YouTubea. niin joku sanoi tosi hyvin jossain videossa, että, tai sitten se oli TikTokissa, että niin kuin pettäminen ei ole moka, kun jotkut sanoivat, että se oli virhe. Niin, se oli englanninkielinen, että pettäminen is not a mistake. Niin tämähän on niin nyt mistake. Tämä ei ollut oikeastaan edes mistake, vaan tämä on tämmöinen niin aivopieru niin sanotusti, että sä vaan niin kuin, että ajattelet tavallaan, mitä mä just sanoin, mä olin vaikka tänään tehnyt, mä en muista mitään, mutta jotain unohtanut vaan. Ja sitten, ei menekään muista tästä. Ei muista sitäkään, niin. Että silleen, ihmiset voi niinku mokata ihan mitä vaan tolleen. Se on niinku moka, toi on niinku moka tavallaan, josta ei niinku tarvitse olla vihainen. Mutta sitten jos sä petät, niin ei se ole virhe. Ei se ole niinku virhe, se on valinta. Sä valitsit, että nyt mä rikoin meidän suhteen sääntöjä. Että sinänsä niinku tää oli nimenomaan just moka. Ja voi antaa anteeksi. Ja mun mielestä vaikutti, että oli suloinen tyyppi kyseessä, joka oli heti silleen, että no minä hyvitän tämän ja ostan kukkia ja kantaa urheilujuomaa ja kaikkea tällaista. Mutta se oli just silleen, että siellä lopuksi monta kertaa, että hän ei ole minulle vihainen. Niin. Joo, siis ihan vitu hirveä juttu, mutta siis miksi sen pitäisi olla vihainen. Jep, mutta varmaan sillä on syyllisyyttä niin paljon siitä, että sä ajattelit, että tavallaan ei olisi ihme, vaikka olisikaan vihainen. Ja ehkä se halusi painottaa sitä, että ehkä se tuntee Redditin, että ihmiset on silleen, että et sä nyt noin voi tehdä. Mutta siis mieti silleen, kun se sanoo siinä, että raskaan työpäivän jälkeen menee kotiin, että ihanaa jonkas smoothien, niin ruvetaan tullut. Joo, ei helpottunut päivä. Laksatiivit saattaa just semmoisella illalla on vaikka jotain nestehukkaa tai tällaista, niin oikeasti vaarallisia. Jep. Joo. Tulee hyponatremia ja vastaavaa, niin älkää tehkö tämmöisiä hauskoja juttuja ihmisille. Siis apua, nyt tuli tämmöinen asia mieleen. Näinköhän mässäkin Instassa tai jossakin tämmöisen lyhyen pätkän, kun Shirley Karvinen, mulla ei kieli liiku mun suussa, oli eiköhän Energyn aamusta, jossakin tämmöisessä radiossa, ja sitten siitä oli kuvattu ne pätkä, ja sitten tämä kertoi, että tiesinkö semmoisen tapauksen, missä tyypit oli ollut jossain juhlimassa ja näin, ja sitten 2 ihmistä ovat menneet kotiin tai jonkun luokse, sitten ovat juoneet teetä, sitten tämä toinen tyyppi on laittanut teehen laksatiiveja, ja sitten ne ovat alkaneet peuhaamaan sängyssä, ja sitten sille toiselle on kourassut vatsasta, ja sitten se sanoi, että älä mene, että oot vaan siinä, ja niin kuin... Se kertoi tällaisen. Joo, oliko se itse ollut paikalla? Ei kai, mutta siis se vaan sanoi silleen, että tämä tyyppi oli jotenkin nauttinut siitä, että varmaan että ihmiset paskoo siihen tai jotain vastaavaa. Koska onhan siis kaikenlaisia fetissejä ihmisille. Mutta mun mielestä mäkin kerron nyt laksatiivijutun, koska siis mä oon kanssa puhut tämmöisen, että mä oon ihan varma, että tää on siis niin joku urbaani legenda ja ei missään nimessä voi pitää paikkaa. Mitä se siis, mulla on vähän enemmän me omani, niin se Shirley, niin sanoiko että se on ollut siis itse paikalla, että miten se kertoo ton tarinan? Mistä se on siis oli varmaan kuullut se vaan joltain. Okei, se oli vaan urbaani legenda myös, joo. Koska sitten on semmoinen urbaani legenda, että joku oli mennyt baarista jonkun naisen jatkoille, just se nainen oli antanut kanssa siellä niin vastaavasti jotain juotavaa, oli tarjonnut, jossa oli myös ollut niin tätä laksatiivia. Ja sitten kun se ihminen oli sillä, että hei, anteeksi, mun pitää käydä vessassa, kun ei se jotenkin tajunnut aluksi, mistä on kyse, niin sitten se oli mennyt, niin se vessa oli ollut ihan vuorattu johonkin semmoiseen suojamuoviin tai johonkin tällaiseen niin valmiiksi. Ja sitten se nainen oli huutanut siellä jotain siellä, että tyylin niin, että anna, että äiti tulee tai jottiko. Onko se joku sama tyyppi varmaan? Niin, se on hyvin samantyyppinen tarina siis mun mielestä, joo. Ja sitten jotenkin tämä tyyppi oli päässyt sieltä pois sieltä. Joo. Mutta siis se, että mä oikeasti vaan veikkaan, vaikka siis ei mitään kinkseimiä kenellekään mitään suuntaan, että se on ihan fine, mutta mä luulen, että nämä molemmat tarinat, mitä me nyt kerrottiin, on ihan vaan jonkun mielikuvituksen tuotetta.
Mut joo. Mut sheimaan sitä, että älkää laittako salaa ihmisten. Niin. Joo, se ei saa oikeasti tehdä. Lääkeaineita. Oikeasti tehdä just näin. Kyllä se on totta. Sitä se on. Okei. Viimeinen tarina. Hei, kertokaa muuten sitten kommenteissa, että onko nämä parempia vai hauskat tarinat vai mitä. Mutta joka tapauksessa tullaan tekemään näitä nyt tässä vielä ainakin pari. Kyllä. No niin. Työkaverini 18-vuotias mies laittoi minut 22-vuotiaan naisen Hear Me Out -kakkuun. Tiedätkö mikä Hear Me se Out on? No okei, siinä on kuvattu. Luepa se. Okay. Mutta sitten se ymmärrä, mä vielä se ja postasin sen nettiin. Niin pitäisikö minun tehdä asialle jotain? No joo, ei, mä nyt jatkan tätä. Kun toi se otsikko, niin... Työskentelen tarjoilijana yhdessä dinerissa, siis ravintolassa tämän teinin kanssa. Kutsutaan häntä vaikka Johniksi. John on aina vaikuttanut aika rennolta ja hoitaa minun pöytäni. Kerää astiat ja pyyhkii ne. Joskus jutellaan, jos suljetaan ravintolaa yhdessä. Yleensä koulusta. Mitä? Niin, juttelee koulusta. Koska hän aloitti yliopiston vasta hiljattain ja minä olen pian valmistumassa kandiksi. Olemme siis tuttavallisia, mutta emme kavereita. Viime viikolla John sanoi, että hän on mukana pienessä Instagram-ryhmächatissa muutaman muun työkaverin kanssa ja kysyi, haluaisinko liittyä. Sanoin joo, koska en ole saanut kunnolla yhteyttä muihin ravintolan työntekijöihin ja ajattelin, että voisi olla sen arvoista edes kokeilla. Vaihdettiin instat. Ryhmächat oli ihan normaalia, ystävällistä jutustelua työkaverini kesken. Eilen näin, että John oli postannut omaan profiilinsa Reelsin, jossa hän ja pari hänen kaveriaan tekivät oman versionsa Hear Me Out -kakusta. Se on yleensä kevyt ja hauska tapa sanoa, että voisi olla kiinnostunut jostain fiktiivisestä ja miten piirretystä hahmosta. Koko kakku pysyi siinä teemassa, paitsi lopussa, kun minun kasvoni. Kuva, jonka hän ilmeisesti oli screenshottanut jostain minun postauksestani. Minun kasvoni oli laitettu kakkuun. Minä olin ainoa oikea ihminen siinä kakussa, ja John jopa kommentoi, kuinka viehättävä olin ja että hän toivoisi voivansa päästä siihen käsiksi, mutta epäili, ettei hänellä ole mahdollisuuksia. Tunsin oloni todella ällöttäväksi ja vähän kuin minua olisi loukattu. Haluan, että video otetaan alas, mutta en ole varma, onko minulla oikeutta tai valtuuksia siihen. Purin turhautumistani siskolleni ja hän sanoi, että minun pitäisi vain ottaa se kohteliaisuutena ja olla iloinen, että joku pitää minua kauniina. Mutta minusta se tuntuu väärältä. Onko tämä asia, jonka voisin viedä ylemmälle taholle? En tiedä, haluanko edes työskennellä hänen kanssaan tällä hetkellä. Vai pitäisikö minun hoitaa tämä itse ja sanoa hänelle, että se saa minut tuntemaan oloni epämukavaksi ja haluan hänen poistavan sen. Video on julkinen. En vain tiedä, miten tästä pitäisi edetä. Siis kyllä nyt mä varmaan sanoisin, niin kuin, että poista se video. Ihan että sanoit näin, koska siis mä mietin, että mikä tuossa on niin ongelma, että, että jos se on lisännyt sut kaveriksi, se on pyytänyt sut johonkin kaveriryhmään, niin miksi et sä vaan lähetä sitä, paina sitä senttiä ja lähetä se direct message, se kyseinen reelsi silleen, että mikä tää on, poista tää on paskaa tai jotain, että mä en halua tällaista. Jep. Että mikä siinä on niin vaikeaa. Mutta sitten se, että niin siis se kakku, niin siis se on semmoinen, että ostetaan vaikka joku mutakakku tai joku kaupasta, sitten otetaan semmoisia cocktail-tikkuja tai semmoisia pitkiä tikkuja, varmaan grillitikkuja tai semmoisia. Niin sellaisia, sitten niihin liimataan päähän, on niinku askarreutu tavallaan. Niin semmoinen koristi, sitten siinä on yleensä siinä vaikka joku Shrek tai sitten joku Shrekin donki tai joku teräsmies tai jotain tällaisia niin kuin näin. Tai joku Paavo Arhimäki tai joku Sitten mä näen jotain suomalaisilla, että niillä on vaikka jotain joku Newtonin ensimmäinen laki tai joku tällainen, tiedätkö, joku haluaa vähän nörtteillä siellä, että hänen mielestänsä tämä on niin kaunis matemaattinen kaava joku, että joku matemaattinen Pythagoran lause on siellä. Mutta joo, niin näin. Ja on toki joskus jotain urheilijoita ja muutakin, mutta siis on niin hauska idea ja kaverit niin aina vuoron perään jokainen tökkää siihen kakkuun niin semmoisen oman ja kertoo, että vähän niin kuin, että hear me out, niin kuin, että tämä tyyppi voisi olla niin kuin ihana. Mutta joo, niin se mitä mä mietin tässä, että tavallaan, että mikä siinä mun mielestä niin sen toisen osan puolella suunnata tavallaan on mielenkiintoista, että miksi se on toiminut noin. Niin tai
että niinku, okei, että onko hän niinku unohtanut, että hänellä on se reelsi? Vai onko hän halunnut lisätä sen ihmisen siellä Instagramissa nimenomaan siksi, että se ajattelee, että se näkisi sen reelsin? Mä luulen, että jos on 18-vuotias mies, se on vaan unohtanut, että sillä on se reelsi. Mutta siis mä mietin, että jos mä mietin niin siis mun tuntemia 18-vuotiaita miehiä, okei, tarpeeksi tuntuu vähän epäuskottavalta, koska kuka 18-vuotias mies tekee jotain hear me out -keikkiä? Mä oon nähnyt vaan, että kuulostaa siltä, ei 18-vuotiaat todellakaan hanki jotain kakkuja ja askartele jotain. Niin miehet ainakaan. Nyt ei ole kuitenkaan suomalaisista miehistä kyse, koska siis mähän olen nähnyt TikTokissa, niin kyllähän niin mimmit tekee. Mutta ehkä, sanottiinko tuossa tarinasta, oliko ne kaikki miehiä? Koska kyllähän 18-vuotiailla voi olla naispuolisia frendejä, että jos on ollut tämmöisessä sekaporukassa, joissa on tyttökaverit, poikakaverit tai joku tämmöinen kaveriporukka. Ja siis mulle jäi semmoinen fiilis, että ne on miehiä, mutta niin, mullekin tuli joku, muista, sanottiinko sitä ei siihen sanottu. Nehän voi olla joku siis sekaporukka, ja silloin se voisikin olla mahdollista, koska jos on joku mimmi keksinyt tämän idean, ja sitten tyyliin ne jossain mökillä tai jossain, missä kaikki on paikalla, ja sitten kaikkien pitää tehdä se. Niin sitten mä ymmärrän, että joku 18-vuotias mieskin voisi päätyä tämmöiseen tilanteeseen, että se teet tätä hear me out -kakkua. Niin. Mutta sitten jos taas outoa, että se paljastaisi naisporukassa haluavansa jotain muuta naista. No ehkä jos se on ollut tyyliin päissään tai jotain. Mutta siis niin pitkälle, että se askartelee sen, se printataan se kuva ja sitten se liimataan siihen. Niin siihen kyllä vaatii vähän enemmän suunnitelmallisuutta kuvaa. Niin, toi kuulostaa epäuskottavalta nyt, kun sitä miettii näin pitkälle. Mutta okei, soitaan, että näin on tapahtunut. Niin se, mikä mun mielestä tässä on niin mielenkiintoista, niin on se, että onko se unohtanut, että se video on siellä, vai onko se halunnut lisätä sen mimmin. Ja onko se joku tosi epätoivoinen tapa toivoa, että se mimmi näkisi sen hear me out -kakun ja olisi jotenkin tosi innoissaan, niin sitten haluaisikin lähestyä häntä, että kun se kuulee, että hän on sitten kiinnostunut. Mikä tämä psykologia tästä taustalla? No en mä kyllä oikein hirveästi keksi muuta, että on vaan joku tökerrotapa osoittaa, että hei, olen kiinnostunut sinusta. Niin, mutta musta oli ihanaa, että sä sanoit ekana sen, mitä mä ajattelin, koska eihän tässä varsinaisesti mitään ongelmaa ole, että jos Eemeli laittaisi nyt jonkun aivan typerän videon musta johonkin, niin kyllä mä sanoisin samat, että hei, mä en halua tuota videoa. Sä ajattelet, joku silleen puolituttu. Niin. Eikö tässä ollut joku, että ne ovat siis jotain silleen? Niin, ne oli jotain työkavereita. Ne ei ollut tavallaan työkavereita, vaan ne oli jotenkin työtuttuja. Niin, miten se ilmaisi. Niin, miten muodollisesti juttelee. Mutta hänkään ei ole kauhean vanha, mitä se oli 21 tai jotain. Eikä se on jotenkin niin ujo, että se on jotenkin niin kiinni siinä työroolissa, että se kokee sen ihmisen niin työkaverina, että se ajattelee, että jotenkin työasia ja että jotenkin, koska sehän on vain johonkin työporukka chattiin liitetty, niin se niin osaa nyt ajatella, että hän voi ihan ilman sitä, kun sehän on, että pitääkö hän johonkin ylemmälle tasolle ottaa yhteyttä. No siis mitä? Eihän tämä, miten tämä liittyy johonkin työelämään? Niin, tämä liittyy työasiaan ollenkaan, vaan nyt vaan suoraan vaan sanot silleen, että video pois ja that's it. Niin, pitäkää puolenne siellä. Niin, kyllä mä nyt sanon, että poista se video. Poista se video. Jos ei poista, niin sitten suutunut. Niin. Mutta joo, siinä oli meidän tarina. Onko tästä vielä jotain sanottavaa? En mä tiedä, onko mulla. Joo, tämä oli aika selkeä tämä viimeinen. Mutta siis mun mielestä on ehkä, nämä oli kivempiä ehkä jauhaa näistä kuin niistä vain hauskoista tarinoista. Niin, no, joo, jep. Kyllä, samaa mieltä. Mitäs mieltä te olette? Kertokaa meille. Niin. Me tehdään nyt ainakin 2 vielä näitä, mutta jos teillä on ideoita, mistä muustakin voidaan jauhaa, niin kaikkea saa ehdottaa, mutta me kyllä sitten itse tehdään, mitä me halutaan, mutta no ehdottaa saa. Niin, aina saa ehdottaa. Niin. Mutta kiitos kun katsoitte, mahtavaa kun katsoitte, oli kivat tarinat ja oli hauska lukea jotain muuta kuin hauskaa tarinoita myös munkin mielestä. Kyllä. Ja nyt me lähdetään etsiä mun puhelinta, koska mun puhelin on kadonnut. Totta. No niin, me lähdetään metsästämään, joten tämä oli Joku mikä onkaan. Ja ota kanava seurantaan, tykkää, kommentoi, ehdota meille aiheita ja laita meille linkkejä hyvin Reddit-juttuihin. Jotain muuta kautta kuin tuossa kommenteissa. Että niin, tästä pitää vaan sopia, että kumpi sen kattaa. Niin. Ja nähdään ensi videossa. Hyvää juhannusta. Kyllä. Moi moi. Moi moi.